Lämpimästi tervetuloa omistajanvaihdoskonferenssiin. Onpa mahtavaa nähdä teitä täällä näin paljon paikalla. Ihanaa, sali täynnä ihmisiä. Tervetuloa. Mun nimi on Anneli Komi. Mä toimin Suomen Yrittäjissä omistajanvaihdostoiminnan päällikkönä ja vedän hanketta nimeltä Omistajanvaihdosfoorumi. Mä oon tässä roolissa täällä lavalla nyt ihan ekaa kertaa. Mä oon ollut kyllä konferenssissa mukana ja toteuttamassa, mutta eri roolissa. Ja siksi mä haluaisinkin nyt tietää teistä, että kuka teistä on täällä myös ensimmäistä kertaa, käsi ylös. Vau, aivan mahtava määrä. Tervetuloa, hienoa, että olette tulleet. Ja sehän on niin, että osallistujat tämän tapahtuman tekee, että lämmin kiitos teille kaikille. Meillä on tänään tosi hieno kattaus, erilaisia puheenvuoroja, erilaisia näkökulmia tästä teemasta. Ja tämä konferenssi, joka siis nyt järjestetään 13 kertaa itse asiassa, niin on osa omistajanvaihdosviikkoa. Omistajanvaihdosviikolla on tarjolla 24 eri tapahtumaa yritysten ostajille, myyjille, sukupolvenvaihtajille ja asiantuntijoille ja päättäjille. Ja tämä on niin kuin meidän päätapahtuma, tämä konferenssi. Tämän päivän ohjelmasta sen verran, että me olemme tässä salissa nyt lounastaukoon asti. Te voitte käydä hakemassa virvokkeita ja kahvia tuosta käytävältä, jos siltä tuntuu. Miesten ja naisten huoneet löytyy sieltä täältä katsottuna respan takaa. Lounas-aikana sitten toivon, että käytte kaikki tutustumassa noihin ständeihin, jotka ehkä jo näitte omistajanvaihdosfoorumin kumppaniständeihin, ja vastaatte siellä oleviin Mentimeter-kysymyksiin. Me tiedetään, että tämä huone on täynnä asiantuntemusta, joten meidän tarkoitus on poimia se teistä esiin niiden Mentimeter-kysymysten avulla. Nyt lähdemme liikkeelle tilaisuuden avaussanoista, ja ne meille tulee lausumaan omistajanvaihdosfoorumin puheenjohtaja Jari Huovinen. Ole hyvä, Jari. Kiitos Anneli ja hyvää huomenta ja tervetuloa tähän, voi sanoa jo perinteeksi muodostuneeseen omistajanvaihdoskonferenssiin myös minun puolesta. Ensinnäkin haluan tässä, hyvät omistajanvaihdosasiantuntijat, kiittää teitä tästä arvokkaasta työstä, jota kukin teette omilla alueillanne. Se on erityisen tärkeää tässä kohtuullisen haastavassa taloustilanteessa ja toimintaympäristön turbulenssissa. Me saatiin tuossa syyskuun puolivälissä tuoreimpia päivitettyjä tietoja Tilastokeskuksen kokeellisesta omistajanvaihdostilastosta. Se tilasto ei ole täydellinen, että se ei kuvaa siis täydellisesti kaikkia omistajanvaihdoksia, mutta se kuvaa kuitenkin osakekauppojen ja sitten sukupolvenvaihdosten lukumääriä, siis toteutuneita osakekauppoja ja sukupolvenvaihdoksia. Ja se tilasto kuitenkin antaa meille mahdollisuuden tarkastella vähän sitä niin kuin kehityksen trendiä ja kehityksen suuntaa. Semmoinen positiivinen havainto näistä tuoreista tiedoista on se, että kuitenkin huolimatta tästä haastavasta tilanteesta, niin omistajanvaihdoksia näyttäisi tapahtuvan kohtuullisen vilkkaasti. Toki sitten täytyy sanoa, että omistajanvaihdoksia tapahtuu silti niin kuin tarpeeseen nähden aivan liian vähän. Sitten semmoinen huolestuttava asia niissä tilastoissa on kuitenkin sit se, että kehitystrendi näyttäisi olevan niin kuin aika vahvasti laskusuuntainen. Tätä kuvastaa hyvin se, että kun aikasarja ulottuu sinne 2018 vuoteen, niin ennen koronaa 2019 oli ennätysvuosi, että silloin tehtiin vajaat 4300 osakekauppaa ja sukupolvenvaihdosta. Ja sitten 2021 vuonna tämä määrä oli vajaat 3700 kappaletta. Ja sitten viime vuoden ennakkotietojen perusteella tämä sama laskusuunta näyttäisi jatkuneen. No nyt sitten on tämän aikasarjan perusteella tehnyt hyvin suuntaan antavaa ennustetta siitä, että mikä mahtaisi olla tämän kuluvan vuoden määrän taso, jos siis tämä jatkuu tämä niin kuin suunta ja tahti samanlaisena, niin silloin todennäköisesti kuluvana vuonna tämä osakekauppa- ja sukupolvenvaihdosten määrä olisi jossain siellä 3300–3500 välillä. Mutta tämä on siis ihan puhtaasti ennuste, joka perustuu näihin aiempiin lukuihin.
No sitten tietysti kiinnostava kysymys on se, että mistä johtuu sitten tämä laskeva trendi omistajavaihdosten määrissä. No siinä on tunnistettavissa ainakin kolme tekijää. Ensinnäkin se, että niin kuin vahvatkin omistajavaihdosaikomukset ennen näitä kriisivuosia, niin aika monella yrittäjillä näyttäisi siltä, että niitä omistajavaihdosaikomusten toteuttamista on nyt lykätty ja odotetaan vähän aikoja parempia. Sitten toinen tekijä kyllä niin kuin näkyy, että osa yrittäjistä, joilla ennen koronakriisiäkin oli vahvoja omistajavaihdosaikomuksia, niin valitettavasti ne aikomukset on muuttuneet ja on niin kuin päätetty lopettaa se yritys. Tämä näkyy siinä, että lopettaneiden yritysten määrä on tässä niin kuin viime vuosina ollut koko ajan selvästi korkeammalla tasolla kuin mitä se oli ennen näitä kriisivuosia. Ja myös sitten konkurssien määrä on valitettavasti tässä aika merkittävästi lisääntynyt viime aikoina. Ja sitten kolmas tekijä liittyy sitten tähän jatkajan puoleen, että kyllä näyttää myös siltä, että niin kuin potentiaalisten jatkajien puolella ollaan vähän varovaisempia sitten tarttumaan näihin omistajavaihdosmahdollisuuksiin. Että näistä tekijöistä tämä varmaan muodostuu. Ja sen takia tässä niin kuin tilanteessa teidän hyvät omistajavaihdosasiantuntijat, teidän työ, jos mahdollista, se on entistäkin tärkeämpää. Ja myös omistajavaihdosfoorumin toiminnan merkitys tässä tilanteessa korostuu, jotta me saadaan tähän tämmöistä käännettyä tätä positiivisempaan suuntaan. No sitten vaan ihan nopeasti niin vähän tästä omistajavaihdosfoorumin toiminnasta. Tämä on monipuolistunut ja laajentunut aika merkittävästi tämän kuluvan vuoden aikana. Sitä kuvastaa hyvin jo sekin, että kun vuosi sitten konferenssissa meitä oli 15 organisaatiota tässä mukana, niin nyt meitä on jo 23. Eli voidaan sanoa, että jääkiekkojoukkueen verran jo niin kuin, pelaajia tässä mukana. Eli tosi laaja joukkue kaiken kaikkiaan. Se mitä me tehdään, meillä on edelleen 5 tällaista niin kuin isompaa teemaa, jonka kautta me vaikutetaan yrityskauppoihin ja sukupolvenvaihdoksiin. Tämä toiminta on perustunut aika vahvasti tietoon, tutkimukseen. Se on edelleen niin kuin ytimessä, eli me teetetään tutkimuksia, jotta me saadaan ajantasainen tilannekuva omistajavaihdoksista, niistä haasteista ja sitten mitkä voisivat olla tehokkaampia ratkaisuja niihin haasteisiin. Tänäänkin on esillä tässä minun puheenvuoron jälkeen yksi niin kuin perheyritysten kasvua ja jatkuvuutta tarkasteleva tutkimus, jossa omistajavaihdosfoorumi oli pienellä rahoituksella mukana yhdessä Perheyritysten liiton kanssa. No sitten viestintä toisena tosi tärkeä. Meillä on 3 niin kuin keskeistä kohderyhmää. Tietysti luopuvat yrittäjät, että omistajavaihdoksiin valmistautuminen aloitetaan riittävän ajoissa. Sitten potentiaaliset jatkajat, eli viestitään näistä omistajavaihdosten mahdollisuuksista heille, ja sitten yhteiskunnan päätöksentekijät tietysti kolmantena ryhmänä. Sitten kolmantena teemana ja työryhmänä meillä toimii sitten kasvu- ja uudistuminen työryhmä. Tämä on ollut meillä teemana aikaisemminkin esillä, mutta nyt meillä on siis entisestään tähän vielä niin kuin panostettu oman työryhmän kautta. Aika useinhan omistajavaihdoksia tarkastellaan vain sen luopuvan ja jatkavan yrittäjän niin kuin näkökulmasta, mutta kaikkea muutakin siihen liittyy, mikä on esimerkiksi hallitustyöskentelyn merkitys omistajavaihdosprosessissa ja sen onnistumisessa. Ja tästä käydään itse asiassa paneelikeskustelua myös tässä konferenssissa tästä kasvuteemasta myöhemmin tänään. Ja sitten 4. teema, kokonaisuus on sitten kansainvälinen yhteistyö, eli haetaan niitä hyviä käytäntöjä, mitkä voisivat soveltua myös tänne Suomeen, ja foorumin delegaatio oli Brysseliin tutustumassa tässä syksyllä. Ja sitten viimeisenä, mutta ei vähäisimpänä, todella tärkeä kansallinen yhteistyö, eli me halutaan olla alueiden tukena. Ja tähän liittyen tämmöinen niin kuin ennakkotietona teille, että osin teiltä alueelta tulleiden toiveiden perusteella me ollaan sitten omistajavaihdosfoorumissa käynnistetty tämmöinen suunnittelu omasta hankepalvelusta, jonka kohderyhmänä olisi siis alueiden hanketoimijat ja sitten niiden rahoittajat. Ja meidän toiveena on se, että kun suunnitellaan omistajavaihdoshankkeita, niin jo siinä suunnitteluvaiheessa meihin oltaisiin yhteydessä, jolloin me voidaan sitten sparrata, antaa näkemyksiä siitä, että minkä tyyppisiä elementtejä on sellaisessa hyvässä, vaikuttavassa omistajavaihdoshankkeessa,
ja mitkä on ehkä sen tyyppisiä asioita, mitkä enemmän kuuluu esimerkiksi yksityisten palveluntarjoajien rooliin. Että tällä tavalla saataisiin roolin jakoa niin kuin selkeytettyä ja yhteistyötä tiivistettyä. Ja sitten tietysti ajatuksena myös se, että niin kuin hankkeiden välinen vuorovaikutus parantuisi ja toisilta oppiminen niin kuin lisääntyisi. Ja tästä me ollaan teihin lähiaikoina vielä yhteyksissä, mutta tämä siis ennakkotietona. Mutta näillä sanoilla niin oikeastaan lämpimästi vielä tervetuloa tähän konferenssiin ja toivotan antoisa seminaaripäivä. Kiitos. Kiitos paljon Jari Huovinen. Ja tosiaan toi hankeasia, se kulkee nimellä hankepalvelu tällä hetkellä, niin kuulette siitä sitten ihan lähitulevaisuudessa.